Heipä hei, nyt kun mä olen lähettänyt sulle sen gift-koodin, niin miten sä saat sen vastaanotettua? Sulla on ensinnäkin, sun täytyy avata tämä MetaMask siellä sinun joko kännykässä tai sitten tietokoneella, kirjautua sinne sisälle ja poistaa lukitus siitä. No niin, ja nyt sä oot siellä sinun MetaMaskissa, eli sulla täytyy olla tämä Binance Smart Chain, ja sitten sun on täytynyt tuoda tänne, eli Import Token, sitä BUSD. Sitten sä oot valmis siihen systeemiin, ja sitten sulla on BNPtä vähän siellä, sinne voi laittaa semmosen, niin kuin tässäkin on mulla vaan muutama euro sitä kaasumaksua. Ja sitten sen jälkeen sä klikkaat selaimeen, laitat sun kutsujan linkin, näin. Ja sitten sä menet suoraan, sen lompakon kautta avautuu tämä sinun systeemi. Mutta se todennäköisesti eka kerralla, kun sä teet sen, niin se pyytää sinua hyväksymään täällä MetaMaskissa. Se kysyy sitä, että hyväksytkö tämän MFI-projektin, ja sitten vaan hyväksyt. Ja se on siinä. Ja sitten sä näet täällä sitten tämän shrimpin. Ja näin tää toimii. Ja miten sä sitten muutat sun käyttäjänimeä? Mä suosittelen. Klikkaa tuolta ylhäältä My Account. Sitten kelaa tänne alas. Ota tästä kynästä kiinni. Ja täräytä tähän semmonen käyttäjänimi, josta sinä tykkäät, jolla on sulle merkitystä. Ja sitten paina Change. Ja jos sulla on täällä, tai täällä pitää olla pikkusen tätä BNPtä täällä sinun MetaMaskissa, se vie joku 14-15 senttiä. Dollarisenttiä vie sitä siinä se nimenvaihto, mutta se kannattaa. Ja miten sä korotat sun paketin? Niin se tapahtuu sillä tavalla, että sä meet sun dashboardiin. Jos mä nyt halusin korottaa, kun me aloitettiin shrimpillä, otettiin nopeasti heti seuraavana päivänä fish, sitten korotettiin delfiini viikon päästä ja siitä viikko toista, niin sitten shark. Ja nyt jos me haluttais korottaa tämän, niin me voitaisiin korottaa. Täällä näkyy, minkä verran rahaa pitää olla siellä, mutta tämä näyttää nyt, että liian vähän rahaa. Eli sulla täytyy olla se BUSD:tä siellä. Ja sitten, kun sulla on sitä rahaa siellä, niin sä klikkaat. Tää näkyy vaan, että use BUSD. Ja sitten se pyytää varmistusta täältä näin, että haluatko varmistaa tämän siirron, sopimustoimintaa, menet tästä alas. Se ottaa vähän tätä BNPtä täällä siihen korotukseen ja sitten painetaan vahvistaa. Ja nyt on korotettu ja nyt mennään takaisin. Nyt ollaan delfiinejä. Ja jos haluat niin kuin uida vähän nopeammin tässä valtameressä, tässä Metfissä, niin sen sijaan, että sä jäisit kalaksi, niin sä otakin tämän delfiinin. Näetkö, täällä on 69 meidän tiimissä, 69 shrimppiä, mutta vain 2 heistä on delfiiniasemassa vielä. Eli, ja sharkkeja ei ole ketään. Eli jos sä haluat niin kuin pikkasen mennä vauhdikkaammin, niin sä otat tämän delfiinin tai jopa sharkin. Ja varsinkin jos sä haluat passiivista tulovirtaa saada, niin sehän tulee sillä tavalla niin, että mitä isompi paketti sulla on, niin sen enemmän sä saat tätä passiivista tulovirtaa. Eli meillä on se on 600% näitä kolikkoja, näin. Mutta älä käytä semmoista rahaa, jota sulla ei oikeasti ole. Älä ota mitään lainoja, älä käytä sun viimeisiä ruokarahoja tai tällaisia näin, vaan ajattele fiksusti ja toimi fiksusti. Minä en suosittele kenellekään tekemään riskipäätöksiä, vaan sä teet sen oman tahtosi mukaisesti, koska tää on DAO. Tässä ei voi peruuttaa näitä asioita. Sä oot itse täysin vastuussa kaikista näistä sun paketeista ja korotuksista. Mutta en olisi ikinä uskonut, että tässä 30 päivässä päästään lähes 7 000 tienestiin. Kolikon arvo on yli 2 000, kun me aloitettiin se oli 170, eli käytännössä meidän tämä tili on 56 000, lähes 57 000 dollari arvoinen jo, eli mä voisin tällä hinnalla myydä tämän meidän sharkin, tai tarjota myyntiin, mutta mä en toki tarjoa, koska mä tiedän, että tänne tulee nollia muutama perään,
ei sitä tiedä missä ajassa, mutta aika nopeasti verrattuna mihinkään aikaisempaan. No, tervetuloa webinaareihin. Kello 19 on Suomen webinaarit, noin joka toinen päivä, paitsi ei sunnuntaisin, eikä lauantaisin. Ja sitten englanninkieliset webinaarit on lähes päivittäin. Mahtavaa päivää sulle ja tsemppiä ja tulehan mukaan. Tämä on hauskaa metaversikalastusta. Ja minä olen Sirpa Järvensivu. Moi moi!